Aamukuselle päästi, niin herra lähti jo jäniksen perään. No niin, tule! Kaippa tämän päivän menisi paremmin, mitä tähän asti on mennyt. Me heräsin 6.20 ja kello on jo 10, satana. Nyt vasta ollaan menossa mettä. Joo, eilen meinasin vettää tämän tien auki, että pääsee autolla tästä lyhimmän kautta tänne, missä eilen ajettiin jänistä. Niin no, siinä tuli ongelmia eilen ja tuli tänäänkin vähän. Tai oikeastaan akku, saatana, aamulla kun lähti kuseelle, niin lähti jäniksen perään. Missä auto on rautatieltä näillä Kainuun prikaatin suksilaisautoon sen kiinni. Ja sitten me lähdin hakkeen nivelakseli. Ja no, minä sain niveen akselin laitoon sen paikoin. Ja niin kuin näette, tästä me ollaan lingonut tämän näin, että pääsee tästä mäkkeen. Niin tosiaan eilen hajosi satana niveen tuolla tosiaan. Hyyty. Vettää polttoaine puolelta ilmoja jostakin. Ajattelin laittaa se putki paremmin. Ja tosiaan tuossa aamulla, kun ilmasin sitä tuossa koskeella, missä Toyota jäi aikoinaan kiinni, niin siinä oli satana totta koppelo. Lähti varmaan 5 metrin päästä. Tämän mikä tuo linkosin aamulla, että pääsee suorinta tiet. Tämänkin mie petasin aamulla. Katokaa, sitten joku on mennyt potkurin kanssa. Tähän tosiaan sammuni aivan tuosta. Niin kuin tuo koivunen lähti koppelua tästä, kun me ilmasin sitä. Mä olin toisella puolta ja tulin tälle puolelle, niin se lähti. Se käveliskeli varmaan jostain tuolla, mutta ei sitä jälkeen näy enää, kun mulla on lingonut. Kato. Tuossa se muuten olikin joo. Se on mehtälä naimo, saatana, mennyt tästä näin. Potkurin kanssa ja koiran kanssa. Saa nähdä, vetiinkö kettu pitemmän korre. Lähetti akun kanssa, mulla jäi kamerakin perkele auttoon, niin lähetti akun kanssa katsomaan tätä koskeja laitaa, mihin se eilen luovutti 3. kerran. Tästä näyttää, että jänis mennyt näitä jälkeen myötä, mutta on tässä ketujänikki. Perkeekö se kamera ei matkasta? Heitit pois. Meni 250 metriä satana tuonne etelää kohti. Ei se ollut koskea ja tosiaan jänis oli mennyt. Koskiojan ylitty ja olisiko 100 metriä, niin ajo lähti sitten. Tien laijasta päästiin kerta tuikkaamaan, mutta ei muuta kuin vauhti parani. 16 kaliberillä tekeekö niillä mitään ja huupertu. Sekä Vihtavuoren savutonta ruutia. 70-luvulla parasta päivämäärä mennyt umppeen. Ja vaan nyt paistetaan makkarat. Huomenna teihin ja lauantain ehkä tullaan kattaamaan jatketta harjoituksia. Akku, ei se sinun vikaa ole. Siinä kyllä ajat hyvin, mutta kun me ammutaan perkeleeni niin huonosti. Tosiaan tänähän lähti sitä eilistä ajahmaa. Eihän se ollut mennyt siinä, missä koira luovutti, olisiko 200 metriä. Ja missä minä näin jäljet, se oli vanhoja akunjälkiä juossu ja sitten lähtenyt omille jäljille, niin se oli 100 metriä. Ja samaan tien laittaa. Velipoika tosiaan ampui sitä juoksuun aikataajassa pusikossa. Eipä se jäänyt. Sen jälkeen se veti 250 metriä etelää kohti ja koira luovutti sen. Silloin niin saatanan paljon lunta, sen takia se luovuttiko. Välillä kuuluko se vinku, sitä vituutti, kun ei pääse etenemään. Noniin, makkarakki on syöty. Huomenna teihin tulisin, kun joo, lauantai. Silloin on kans pikku pakkana, niin tulhan tää tulis tehdä.
Saa nähdä, saanko minulta luualla noita lumia pois tuolta aurinkomunasta. Joo, eilen tuli romu murtopultilla tuossa. Minun tiellä on tuota romua niin saatanasti, niin sillä kyllä asfaltin kappale nyt. No, mulla on uusi nive, katsotaan, saapiko sitä kunttua. Täällä on uusi. Tämä on murtosokka. Näkyykö tuolla? Joo, murtopultilla tämä näin. Puolet suurin piirtein sai. Eihän se nyt kähtänyt tuo lumi. Peltikatto ei ole niin liukas vielä. Mitä? Sisälle, kun sä olet jo vailla? Kyllä tämmöisellä ilmalla kannattaa olla ulkona. Aku on ulkokoira. Sä olet sisäkoira. Kyllä se lintumettele lähet. Leppää vai lauantaina lähettään seuraavan kerran. Katsomaan sitä samaa puppelia, jos nähdään se. Joo, nukuva. Onko Aku väsynyt? Aku!